mistä tää jotenkin kaikki on alkanut. Mulle on joskus sanottu, että mies ei voi näyttää joulukuuselta. Jotenkin mulla heräsi silleen, että että no mä teen nyt näitä vaatteita itse, niin miksei mä tekis joulukuusen näköisiä miehiä. Jotenkin kun mä istuin ekaa kertaa siihen neulekoneelle, niin mulle tuli semmonen fiilis, että hei, että onkin aika hauskaa. Tykkäsin siitä ajatuksesta, että mä pystyn rakentamaan samaan aikaan sitä tekstiiliä että sitä vaatteen muotoa. Tykkäsin paljon niinku piirtää ja maalata, niin jotenkin on aina ajatellut sen ehkä enemmän silleen, että mä teen jotain maalausta, että niistä saattaa tulla aika abstraktejakin lopputuloksia, mutta pidän sitä tosi kiinnostavana, että siinä tavallaan on samanlaisia elementtejä kuin jossain maalaamisessa. On tavallaan lankoja, joissa on erilaisia tekstuureita ja erilaisia värejä ja sitten siinä on enemmän kyse just siitä kompositiosta, että millä tavalla asettelee langat niin kuin suhteessa toisiinsa tai ylipäätään ympäristöönsä. Vaatteet mulle nuoruudessa ne kun jotenkin näki ehkä, että niin kuin joku ihminen tekee ne vaatteet jollekin, niin niihin tuli myös semmoinen niin kuin ajatus, että vaatteet on aina jonkun ihmisen kätten tuote ja siitä ei pääse ylitse eikä ympäri. Ja sitten musta tuntuu, että nykyaikana varsinkin kun vaatteita tehdään tosi silleen niin kuin pikavauhdilla, niin sitten helposti tavallaan katoo se semmoinen niin kuin tekijyys niiden vaatteiden taustalta. Mä olin sellainen, että mä pidin leirilaisten pukuleikkien leikkimisestä. Mä paljon pukeuduin vaikka mun äidin johonkin alushameisiin ja kaikkeen tällaiseen muuhun tai mummon huiveihin. Se oli niin kuin mulle tämmöinen juttu. Mummo aina teki meille kaikkia tämmöisiä vähän niin kuin naamiaisasuja. Et ehkä oli aika läsnä sitten mun elämässä semmoinen tietty kädentaitajuus. Yksi, minkä mä muistan tosi hyvin, oli tämmönen, kun mun veljellä oli Batman-synttärit. Meillä oli molemmilla semmoset Batman-asut, mutta sitten myöhemmin mä halusin, että se niinku muutetaan silleen, että mä haluan olla kissanainen. Ehkä ne on niinku mun ensimmäisiä tällaisia vaatemuistoja. Tää Craftiest Bitch in Town, niin sehän juontaa juurensa tosi monestakin asiasta. Craft sanana kiinnosti mua siinä mielessä, että muodissa tavallaan tehdään tämmöisiä vahvoja niin kuin jotenkin erottautumisia sillä, että tavallaan craft sanana on vaikka silleen, että siinä on ehkä vähän negatiivinenkin klangi, että sit sen pitäisi olla niinku couture, että se on niinku tällainen muodin kontekstiin sopiva sana, niin mä halusin nimenomaan käyttää tällaista niinku tavallaan sanaa, jossa on enemmän semmonen niinku asenne olemassa ja sitten niinku tää bitch, niin sehän tulee tietenkin ehkä enemmän tämmöisestä niinku drag-kulttuurista ja tällaisesta niinku queer-kulttuurista, minkä mä oon halunnut ottaa mukaan tähän ja sitten jotenkin town tulee siitä, että mä en tuu mistään muodin pääkaupungeista, vaan nimenomaan niiden ulkopuolelta ja että sitä kautta mä koen, että mulla voi olla jotain niinku sellaista annettavaa muodille, jota ei välttämättä ole ihmisellä, joka on niinku kasvanut siinä ympäristössä. Eli se on niinku tietyllä tavalla ehkä kertoo myöskin tämmöisestä niinku ulkopuolisuuden tunteesta tai tullaan niinku asioihin vähän ulkopuolelta sitten pyörimään ja laittamaan oman lusikkasoppaan. Tää edustaa semmoista niinku aika anteeksi pyytelemätöntä käsityöestetiikkaa, että mä haluan paljon värejä, mä haluan paljon tekstuureita, mä vaan haluan laittaa paljon asioita yhteen ja katsoa niinku, että mitä siitä sitten niinku tulee. Mun työskentely on aika sellaista niin kuin kokeilevaa ja taiteellista ja pidän sitä niin kuin
asioiden kokeilua tosi niin kuin vahvassa itseisarvossa siinä tekemisessä ja myöskin siinä, että lähtee hän ajattelemaan sen niin kuin perinteisen tekemisen ulkopuolelta ja haastaa itseään tekemään asioita eri tavalla ja vähän silleen niin kuin tietyllä tavalla myöskin oudosti ja katsoo, että mihin se niin kuin johtaa. Mulla niin kuin tietty semmonen periksi antamattomuus on ollut semmonen piirre, mikä korostuu, että sitten niinku, ja tietyllä tavalla ehkä on myöskin niinku tässä vuosien varrella kasvanut sellainen niinku usko itseensä ja omaan tekemiseen, että mä en niinku, ota sitä hirveän paljon itseeni, jos joku ei vaikka tykkää jostain asiasta, jonka mä oon tehnyt, että se on niinku tavallaan mun tekemä asia ja silleen, että meillä kaikilla ihmisillä on niinku oikeus tässä maailmassa ilmaista itseään niinku omalla tavalla, niin sitten mä teen asioita niin kuin mä teen ja I like it. Made in Hell-lehdessä mä haluan haastaa semmoista perinteistä käsityölehden ajatusta siitä, että se niinku, joka suunnittelee niitä ohjeita on myöskin se, joka niinku antaa tavallaan sen viimeisen mallin tai sen viimeisen ajatuksen tai toisinnon, minkä niinku on tarkoitus tehdä. Että mä en ajattele, että mä niin kuin haluaisin kertoa ihmiselle, että näin jotenkin pitää tehdä, vaan mä ehkä enemmän haluan tässä antaa semmoisen vaihtoehdon, että mitä jos niin kuin testaisi asioita tai että mitä jos mä annan vaikka jonkun niin kuin rakenteen tai jonkun ajatuksen, että mihin suuntaan joku muu lähtee viemään sitä. Suunnittelija, niin se mielletään vähän semmoisena ehkä hierarkkisena, että suunnittelijat jotenkin antavat niitä neuvoja, että näin jotenkin pitää tehdä, mutta mä haluan niinku ehkä myöskin poistaa tavallaan sitä hierarkiaa ja korostaa sitä niinku kaikkien ihmisten omaa tapaa tehdä ja niinku sitä, että miten sitä voisi tuoda esille. Graafikon opinnot näkyy aika vahvastikin oikeastaan. Mä käytän tosi paljon niinku tekstiä eri vaatteissa, myös värikkyyttä ja värien yhdistelmistä. Mä koen, että se niinku tulee sitten jokseenkin sieltä graafisesta suunnittelusta ja mä myöskin niinku tykkään tavallaan sekoittaa semmoista niinku tosi abstraktia niinku neulepintaa johonkin tosi graafiseen, vaikka niinku digiprinttiin, että tietyllä tavalla yhdistyy jotenkin se semmoinen niinku systemaattisuuden ja niinku tosi vapaan runsauden niinku ajatukset keskenään. Olen aina ajatellut muodin silleen fantasian kautta, koska muoti ei ole tavallaan ollut mun elämässä silleen lähellä tai se on niinku tuntunut tosi kaukaiselta asialta tietyllä tavalla. Mulla ei ole ehkä syntynyt semmoista ajatusta, että muodin niin kuin lähtökohtana on olla mahdollisimman puettavaa tai niin kuin tällaista käytännöllistä, vaan siinä on niin kuin paljon myöskin tämmöisiä taiteellisia arvoja. Ja mä koen itse vieläkin, että mä niin kuin yritän jollain tavalla luoda semmoista fantasiamaailmaa sen ympärille, että mua kiinnostaa enemmän niin kuin rakentaa semmoista kiinnostavaa maailmaa, kun niinku suoranaisesti silleen olla, että mikä toimisi tässä ajassa kiinnostavasti. The Machine's Dream of Hand-Knit Mittens -mallistossa mua kiinnosti yhdistää 3D-tulostamista ja neuletta toisiinsa. Mä halusin yhdistää jonkun tosi semmoisen käsillä tehdyn fiiliksen semmoiseen tosi koneelliseen, myöskin yhdistää tämmöisen ajatuksen, että käsillä tehty asia on tosi silleen niin kuin jotenkin lämmintä, että se herättää niin kuin lämpöä ja sitten koneella tehty on tietyllä tavalla niin kuin kylmää ja vähän persoonatonta jopa. Mä jotenkin tosi aikaisin elämässäni löysin tietokoneet ja mä tajusin niin kuin tietokoneiden kautta myöskin sen, että mun fyysinen olemus, niin se ei ole niin kuin samalla tavalla läsnä siinä digitaalisessa maailmassa, joten mun oli mahdollista enemmän vielä kokeilla erilaisia identiteettejä ja tapoja olla. Hyödynnän paljon erilaisia klipsuja ja tämmöisiä lanssareita ja piikkejä.
Jos ei identifioidu tähän perusheteromaailmaan, niin sun identiteetti, sun pitää niinku ehkä oppia suojelemaan sitä eri tavalla. Tai että sun pitää kasvattaa jotain piikkejä melkein, niinku, että sä pidät jotain etäisyyttä tavallaan siihen maailmaan, joka saattaa silleen jatkuvasti haastaa sua. Sitä kautta semmoinen niinku panssariestetiikka myöskin kiinnostaa, että ne luo niinku tavallaan turvaa ja ne luo jotenkin semmoisen välitilan niinku sen maailman ja sun oman identiteetin välille. Mut joo, miten mallistossa mulla oli semmonen ajatus, että nyt mä niinku palaan ryminällä sinne mun yläasteelle ja näytän semmoselta niinku punk-prinsessalta. Mut tässä niinku mun kilpailutyössä oli nimenomaan kyse semmosesta niinku söpöilystä ja söpöydestä ja semmosesta niinku tarinallisesti siitä, että mä palaan vähän niinku mun yläasteelleni uusissa kuteissa ja uudella asenteella, että mä vaan menen silleen, että okei, I don't give a shit about these people, että mä voin niinku näyttää tältä ja silleen tehdä asioita tällä tyylillä, niin sitten se oli jotenkin tosi mahtavaa, että pääsi esittelemään just sitä konseptia ja ajatusta laajemminkin. Mä haluan, että mun asujen käyttäjätunteet on oikeus ja mahdollisuus myöskin näyttää erilaiselta ja että se ei ole niin kuin huono asia, vaan nimenomaan se, että mitä me korostetaan että tässä maailmassa niin ei ole aina se juttu, miten asioita pitäisi hoitaa. Mä myöskin haluan, että mun asut ei liikaa määrittele sitä käyttäjää, vaan että se käyttäjä määrittelee ehkä enemmän itseään sen asun kautta. Eli mä en niin kuin vaikka koe silleen, että suunnittelisin vaikka jollekin tietylle sukupuolelle. Mä haluan niin kuin antaa ihmisille mahdollisuuden itse tavallaan päättää ja löytää niiden asujen luokse. Motiivit tälle alalle ei ole niin puhtaasti vaan tehdä hienoja vaatteita, vaan ylipäätään se, että pystyy tekemään tavallaan platformeja myöskin muille ihmisille tai erilaisille tavoille ilmaista. Että mä kyllä arvostan näissä kilpailuissa sitä, että ne on myös ottanut tällaisen craftiest bitch in town -tyypin vaan sinne pyörittelemään neulepuikkoja ja höpöttelemään mitä niinku sattuu milläkin hetkellä tulemaan suusta.